Ay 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 ay. Yeah, it's on. Fuck, sä oot kuollu. No, yeah, it's on. Mitä mä katon potia? Mä lyös, Y-tä. Mitä? Näitä mitä mun tyyppi kuollu. Sä vaan fajosit. Se meni hyvin. Mitä? Mä käytin vittu headshotia. Siin luki head 100. Ja me ei voida tehdä täältä tänne storykuestia maailman enemmän. Tänne kaupunki ei enää ikinä saada tulla. S-loi fartia. Niin. Vai. Mitä sä teet? Miten niin? Mitä vittua sä teet? Ha? Sä vois passaa. Mitäs passaa? Oh fuck. En oo tässä. Oi. Jaa. Mitä? Siitä sait ihan oikein sun. Takke! Vittu! Don't kill me. Mitä vitu mä roolan?